Se on morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa on aiheena ralli ja on sitten oikein niin kuin raaka ralli. Meillä on termit, mitä suomalainen ralliautoilija voi niin kuin ihannoida, niin Ford Escort PDA-moottorilla, kuljettajana suurajojen voittaja Mikko Hirvonen, erikoiskokeena Ouninpohja. Ollaan siis Mikon kanssa Ouninpohja rallissa. Mä oon elämäni ensimmäistä kertaa kartan lukijana. Täällä koitetaan kirjoittaa pieniä nuotteja tänne kirjoihin ja ei ole kyllä sitten minkäännäköistä hajua tästä hommasta ja pientä jännitystä. Ja syy, minkä takia ollaan täällä, niin ollaan tänä vuonna jälleen Jyväskylän rallin studiossa Ylellä Mikon kanssa ja nyt kuvataan sinne pikkusen ennakkomateriaalia. Ja tultiin voittaa tää ralli. Niin, tää pikku kisa nyt hoidetaan tästä tietysti alta pois ensin, että... Nyt meittää se fokus ojo ennen kuin päästään edes pätkällä. Kyllä, me sinne päästään. Mitäs Mikolle muuten kuuluu? Ei, tässä se on mennyt kesää odotellessa ja Toyotan nuorten kuskien valmennusprojekti on pitänyt kiireisenä ja sit siinä välissä on vähän omien lasten kanssa harrastettu moottoriurheilua. Siitä se on melkein mennyt. Perhänä. Onko siinä ihan sitä Toyota-hommaa niin päivittäin, viikoittain? No viikoittain sitä on joo, että kyllä se on aika laaja se ohjelma, että pojat pääsee kyllä tosi paljon ajaa testiä. Ja joka viikko ollaan nyt oikeastaan ajettu yksi tai kaksi päivää testiä, että kyllä niinku kokemusta ja kilometriä jätkät saa tosi paljon. Ja tarkoituksena on niinku tehdä uusia rallikuskeja? Se olisi Toyotalla haave, että saatais niinku takamotolle seuraajaa jossain vaiheessa jopa tuonne MM-sarjaan asti, että katsotaan nyt onnistutaanko siinä. Mutta panostus on kova Toyotalla, että kyllä ne oikeesti sitä haluaisi. Joo, saakeli hienoa, että tämmösiä mahdollisuuksia annetaan ja varmasti siihen sieltä sopiva kuljettaja löytyy. Ainakin kouluttajat on viimeisen päällä ammattilaisia. Joo, se tässä uskossa mekin ollaan. Kyllä. Joo, tosiaan meidän pitäisi Ylelle kuvata vähän taustamateriaalia. Mikko tulee todennäköisesti vähän tonne meidän rallycrossikisaan ja sieltä kuvataan. Ja mä menen vähän Mikon jokkiskisaan lekaa heiluttaa, kun se vetelee siellä jollain Escortilla. Ja nyt sitten tää Ouninpohjaralli. Tästä oli vähän puhe, että oltais molemmat ajettu tää omilla Escorteillamme, mutta mä nostin kädet pystyyn niin sanotusti sen meidän sahapukin kanssa, että nyt vedetään Mikon PDA:lla ja ei tää varmaan helpoin on niinku tähän nuotin lukuhomman aloitukseen tää pätkä, kun ei katselin näitä välimatkoja, niin ei täällä kovin montaa niinku isoa matkaa oo. Onks tässä pätkän lähtö? Joo. Eli me käännetään nyt ja lähdetään. Tälleen normaaliin tyyliin tultiin heti pätkän lähtöön väärästä suunnasta. Vasta karvaan. Kotonakin. Mutta tästä eteenpäin kaikki on sulle helppoa, kun sä aloitat Ouninpohjasta, niin eihän tässä ole mitään. Pohjanmaan ralliin kun meet, niin sähän kerkeet kovasti kattelee ulos. Joo, se on välimatka ja 90. Joo. Niin tästä me sitten niin lähdetään ihan oikeesti. Tässä olisi lähtö. Ja heti kun auto liikkuu, niin sanoks mä jotain, että nyppy oikee loiva kirraa vähän. Kyllä, tästä. Niin se on toi, mikä on tuo piilossa, eikä tee. No, tää, kun tässä on nyppy, sit lähtee oikein. Siitä oikea loiva kirraa vähän ja aukee yli nypyn. Tässä kato vähän kirraa ja sit se aukee. Jatkuu oikee täys yli nypyn. Kirraa. Keskeltä 6. Joo, sit se on tää. Joo, sitten. Jaa, tää oli jo tää nyppy vasenlaita täys. Joo. Ja oikee täys yli nypyn 6. On tämä, joo. Hae nyppy keskeltä, lyhyt oikea loiva 7. Tää on se lyhyt oikea loiva. Joo. Väärä sivu. Nyt oikea laita, sido 3, lyhyt vasen loiva aukee yli nypyn. Jarru. Jatkuu. Miksi toi jarru on tuo? Jaa, tää tuli vähän silmille ja itseasiassa mä tein tässä vähän huono nuotti, ei se mitään. Tää on nyppy pitkä vasen K aukee yli nypyn ja tolppa sisälle. Ja sitten on 130, vedetään palkeet täyteen. Oikee hidas, kirraa. Tämä on aika pitkä vasen K. Saat korjata. Hit. Ei muuten tuu kisassa. Lyhyt oikee eri mene. 150. Nyt on oikein originaali Hirposta. Hae vasen loiva heti. Lyhyt oikee täys yli nypyn. Jarru 6. Elikkä ois tää jarru vasta. Tarkoittaa tähän näin, joo. Jarru 6. Oikee tiukka yli nypyn pide. Ja nyppy vasen laita täys 4. Se olikin se patti. Pattinyppy täys 6.
Tuleeko täyttä hopalla? Ai, tulee. Täällä sitten herra kutsuu omiaan. Nyt alkaa sitten oikein mielenkiintoiset osuudet. Ja mun loppuu ruotit. 4. Ja kiitos. Se oli sitten joku siinä se. Jumalauta hei. Mä luulen, että täällä kyllä se perinteinen aamen, aamen. Ehkä se on paljon kovempaa eskortillamme kuin tälläkin. Ei varmaan. Hieno nähdä, mikä se kyyti on, mitä eskortilla voi tämmösiin silpoa. Se on aina itsekin jännittää, kun mä oon niin vähän ajanut, että miten sillä kärsii hyppiä. Se voi luvata katsojillekin, että jos se kaatuu, mutta pyörät on paikallaan, niin varmasti jatketaan. Kyllä, ja on ihan sama, onko laseja tai ovia tai yhtään mitään, ei, niin lähdetään. Jos se on nurin mennyt, niin sit sillä ei ole enää väliä, sit vaan maaliin asti. Joo, ja palataan alkuun ja haetaan kovempi vauhti. Minkä takia tämä pätkä mahtaa olla, niin kun, että puhutaan maailman vaikeita, onko se tämä ylitykset, että nämä on niin vaikeat? Eikö tässä ole se kairepaikka? Joo. Tätä on hierottu kanssa Dirtrallissa Mirafiorilla. Siis on tässä kuitenkin niin kova vauhtien pätkä, mutta koko ajan tapahtuu. Et ei ole niin. Onhan tällä suoriakin sitten joissain kohtaa, mutta mennään niin perhanan kovaa ja sitten kun vähän keventää ja on nypy yli mutkaa, niin ajolinnat pitää olla kyllä niin tarkkoja, että täällä niin kuin hyvän ajan pystyy ajan. Niin. Oikein tähän monta. Kyllä hei, tiedätkö kyllä täällä tänään, niin pappi saa kahvia juodakseen. Oi ollut. Varmasti sattuu jo jotakin. Onko mä tullut vanhaks, kun tää näyttää näin pahalta? Ollaas me nyt mutasessa jo. Joo. Tehdään tästä sinapin teko-ohjetta pari metriä. Ja nyt sitten kaikki ylimääräinen pois, niin mä koitan kirjata. Oikein täysyli nypyn. 100. Vasen täysyli nypyn. 6. Oikein täysyli nypyn. 7. Tuplanyppy täys. 6. Pitkä oikee loiva ylinyppy aukee. Pitkä oikee loiva. Joo. Ylinyppy aukee. 100. Nyppy täys. 5. Nyppy täys 100. Toi on ilkeä paikka toi. Tää seuraava vai? Joo. Tai se tää ei, mutta tässä pystyy menee niin hemmetin kovaa. Ja vasen loiva ylinypyn keventää. Ja vasen täys miinus aukee ylinypyn. 6. Nyt. Joo, nyt riittää. Joo, nyt rupes mennään niin pieneksi tonne nurkkaan kohden, että tästä mä taas muistan tän lyhkäisen osuuden. No niin, se on nuotitus saatu tehtyä ja kilpa-auto kiiltelee siinä uutuuttaan hohtavana. Jussi Jäkälä Yleltä pistää siihen pikkusen nauhoituslaitteistoon kabiiniin. Yes. Se on morjesta. Tänään ollaan tosiaan Mikonkaan Souninpohja-rallia ajamassa. Ja voisin väittää, että meillä on kaikki legendaarisen rallipäivän aakkoset tänään, koska on Escort PDA autona, Mikko Hirvonen kuljettajana ja Souninpohja on erikoiskokeen nimi. Uskoisin, että saadaan aika mielenkiintoista settiä tänään aikaiseksi. Kun mulla tänään ihan elämäni ensimmäiset muotit kirjoitettu ja pitäisi kokeilla niitä Mikolle lukeen, niin päästään varmaan vähän siellä studiossa keskustelemaan myös tästä kartanlukijan toiminnasta ja nähdään, kuinka helppoa se meidän mielestä on ollut aina se kartturihomma, mutta ei se sitä taida kyllä olla. Ei se varmasti ole joo. Sua ei kyllä missään nimessä kaikkein helpoimpaa paikkaa heitetä, että on pohjan pätkälle ja eka kertaa siitä, kun lähdet nuuttia laskeen, niin voi siinä haastetta olla, että pääsen ehkä jopa hoputtaa ja vähän koputteleekin, että anna tulla vaan. Mutta pyrin siihen, että sun ei tarvi mua hoputtaa, että laske menee vaan. Mä uskoisin, että kyllä sä pidät messikipellit vaakassa ihan pyytämättäkin. Näytäksä hiukan, minkälainen on
legendaarisen Escort PDA:n konehuone, se varmasti katsojia kiinnostaa. Täältähän löytyy tämmönen 16 venttiilinen 20 perinteinen laaseritornikone. Noin 250 voimaa. Ja keskeltä, mä unohdin jo ensimmäisen. Toi pikkuviiva tarkoittaa keskeltä. Kyllä niin sieltä muistuu mieleen sit, kun lohtiin päästään, niin se tulee niinku ihan itestä. Kyllä, tossa on sitten nyppy vasenlaita, kun tuo antaa ne erikoismerkintä, niin katsotaan, jos saatais edes jotain näistä sulle. Näytäs vielä nyppy vasen. Tossa on sitten nyppy vasenlaita, kun on vasemmassa reunassa tuolla merkintä, niin nyppy vasenlaita täys ja oikee täys yli nypyn 6. Ja 6 tarkoittaa välimatkaa, että 60 metriä on tänne seuraava. Luuletko, että ehtii lukee ekan sivun, kun ootte jo mennyt? Se selviää sitten Ylen kanavilta ralliaikaa. Mä kyllä sanoin Mikolle ennen kuin alettiin kirjoittaa, että jätä sitten kaikki nämä hänen uraltansa tunnetut mene ja käännä ynnä muut pois, että niitä ei tarvita tänä päivänä. No niin, se olisi lähtökynnys ylitetty. Mikko pistää siinä juuri autoa käymään. No niin. Millä tunnelmilla lähdetään päivän erikoiskokeille? Mä en malta odottaa, että mä näen miten sä suoriudut. Ja miten minä suoriudun. Joo. Ei voi sanoa, että tässä on kaksi amatööriä, mutta... No aika lailla, kyllä kun tähän päivään lähdetään, mutta... Mutta ei se mitään. Toivotaan, että meille tulee hauskaa ja kansa nauttii. Kyllä me pidetään hauskaa. Mä lyön kameran nyt hanskan lokeroon ja lähdetään töihin. Tehdään näin. Siellä se latu nyt sitten odottelee. Herra kutsuu omiaan niin sanotusti. Perään lähtee minuutin välillä Teemu asumaan Skoda Fabialla. Mitä Teemu, oot mieltä, että näettekö PDA:n takavalot tällä pätkällä? No se riippuu sun nuotinluusta aika pitkälti. Ei vaan. Saa nähdä lähtöön. Kyllä. Yritetään ottaa kiinni. Joo, nimenomaan. Sitähän täällä kaikki tekee. Mikkolla alkaa kans pikkuhiljaa peukalovarvas kipartelee. Mikä sieltä lähti nyt jo joku kauhean? Ollaanko me myöhässä jo? Täytyy panna puhelin pois. En mä käytin, lähetäänkö me. Kyllä me seuraavilla sitten lähetään. Ei muuta kuin sitten annetaan moottorin pyöriä. Joo, viittä. Kyllä mennään näin. No, mä mennään nyt vai? Joo. Nyppy oikee loiva kirraa vähän ja aukee yli nypyn. Jatkuu oikee täys yli nypyn keskeltä 6. Nyppy vasenlaita täys ja jatkuu oikee täys yli nypyn 6. Hae nyppy keskeltä lyhyt oikee loiva 7. Nyppy oikee laita sido 3. Lyhyt vasen loiva aukee yli nypyn. Jarru jatkuu nyppy, pitkä vasen K aukee yli nypyn tolppa 130. Yhtään ei vielä pyöri. Oikee hidas kirraa. Jatkuu pitkä oikee täys ylinypyn keskeltä. Jatkuu oikee täys ylinypyn 100. Vasen K 4. Oikee täys ylinypyn 180. Hyvä. Hae nyppy vasen K. Kirraa. Kivi sisällä ja ulkona. 3. Vasen K 7. Pitkä vasen K. Lyhyt oikee eri. Lyhyt oikee eri. Mene 150. Hae vasen loiva heti. Lyhyt oikee täys yli nypyn. Pitkä vasen hidas aukee. Yli nypyn 4. Ja siihen päättyi meidän nuoti. Hyvin meni. Myöhän se tuli koko ajan. Oi, oi, oi. Hienosti vetää. Yhtään ei pidä pyörä. No, ne lämpiää kyllä hyvin tulee. Vittu, mulla on nyt jo hiki. Ei oo, kun mä mennä vaan. Sinne menee oikein vasen putoo alas hienosti. Sinne menee hienosti. Pidät ruorista kiinni vaan kunnolla, jos se lyö käsille. On hienoa. Joo, anna pyöriä vaan.
vähän kirraava. Siihen pieni ja siitä pelivinoo sinne menee ja siitä vasen laita yli. Ja sinne. Ei huono. Ei ollenkaan ja siitä jatkuu seuraava. Tää on pyöreällä. Yes. Ja sitten tullaan legendaariseen Dirt Rallin kairepaikkaan. Sinne löytyy reikä. Ai ja liian aikainen sisälle. Auttaa, se on Helsinki, anna pyöriä. Ei me ihan ehkä näyttä. Ota karva pois isolle nöölille toisella kierroksella. Jes, hienosti tulee, ei noussut paljon yhtään nyt. Onks kaasu pohjassa? Ei, kun mä... Anna vähän huilata, joo, hyvin tulee. 160 on vauhtia. Ei saatana. Ei tuu eskortilla kukaan ton lujempaa. Ja sitten putoo nyt. Kohta tullaan taas nuotille uudestaan. Joo. Nyt mä rupeen kääntelemään oikeita sivuja. Sieltä mennään risteys vasenta sitten. Sitten alkaa sitten. Oikee täys ylinypyn 100. Vasen täys ylinypyn 6. Oikee täys ylinypyn 7. Tuplanyppy täys 6. Vasen loiva kirraa ja aukee ylinypyn 6. Oikee eri tiukka. 100. Oikee eri. Huomio 100. Onks tää se oikee eri? On. On, on, ihan oikee on. Vasen jarru 4 shikaani. Siitä shikaani. Anta Arja vähän aukassa tätä. 200. Oikee täys 150. Lisää vaan. Oikee täys ylinypyn 150. Vasen täys ylinypyn keskeltä. Joo. 8. Vasen eri ylinypyn 7. Pitkä oikee loiva aukee. 100, nyppy täys. 5. Lyhyt oikee loiva yli nypyn. Huomio, vasen täys miinus. Jotain, en saa selvää. Ja nuotit päättyivät. Menee täyttä. Yes. Olis tarvinnut tää sinapintakohde tehdä koko perkeleen pätkällä. Et oli ihan hyvin. Myöhäisellä vaan on koko ajan. No, ei pahasti häirinnyt. Ja sitten Amazon. Yes. Aika. Sitten. Vittu minkälaista nössöilyä. Ei, hyvin tulee siitä vielä rapsulaheitto nätistä. Yes. Siitä petaalipohja. Yes, ja me otetaan risteys takan 5 oikein. Ja sitten Mikko antaa mennä ylärekisteriin. Ai, terävä nyppy maali, se oli huomio. Jeah, se Jumala tuli saatana läpitte. Hienosti, hienosti. Kyllä eskortti pyrkii hei virheettömästi ja kyllä niinku huomaa, että on
suurajojen voittaja puikoissa. Ei, kyllä nyt tulee vähän kohtelee suutta vai? Ei tuu hei. Kyllä jumalauta sä viet tätä hienosti. Ei, kyllä itellä on semmonen, en tiedä pyrkikö täydellisyyteen, mutta niin paljon kovempaa pystys vielä tulee kuin vaan niinku... Antas itselleen luvan. Niin, kun ois vaan semmonen oikein maitti päälle. Ihan liikaa arastelee koko ajan, mutta... Täällä ollaan. Hyvä päivä. Mitäs Henri poika tänne nyt sitten kirjoittaa ja mihinkä sarakkeeseen? Se olisi ensimmäinen rykäsy laskettu ja vielä hymyilyttää molempia. Kyllä mun on pakko sanoa, vaikka Mikko sanoi, että mä kehun sitä sen takia, kun mulle on maksettu tästä, mutta toi, kyllä ammattimies on ammattimies ja auto on hieno. Kyllä se hienosti käyttäytyy. Kyllä se toimii hienosti. Et en tiedä, onko voimapaskaa vai oliko meillä huono pyörä, kun tuntuu, että se raapii tuhjaa koko ajan. Niin, jossain kohtaa tuntuu itsestä ihan siltä, että nyt alkaa vähän niin kuin pitää, mutta toki eihän siitä ole mennyt kuin mitä pari autoa, niin on se tietysti vähän. Tai niinku Roban perälläkin, kun auraa kato tietää, niin, saa, niin se, kyllä, on, se on vaikeeta, mutta... Ymmärretään nyt se Kallen tuska, mitä se on Sardiniasta lähtenyt. Kyllä, kyllä. Kyllä hienosti meni ja tota, muutama nuottikin saatiin saneltua. Nuotin luvusta pakko sanoa sen verran myöhässä koko aika. No mutta ei, siis kun mietit, että ekaa kertaa oot lukemassa ja Onin pohjassa, niin ei pahasti kuitenkaan. Et ehkä niinku sen just, että se ihan hetken aikaisemmin. Joo. Ei tos kerennyt varustautua siihen nähden, mitä tota, oot lukenut, niin hemmetin hyvin. Joo. Ei mitään. Kyllä se pieni karttalukija piilee. Mikkollekin on maksettu sen verran, että se kans kehuu. Ei mitään, me ruvetaan juomaan kahvetta ja vedetään VD40 kaasuvivustoon, kun pari kertaa hiukan kaasu jäi pohjaan tai sitten Mikko ei vaan malttanut nostaa sitä. Kai me katsotaan, mikä siellä on tilanne. Voi mä katsotaan, mikä johto on tulvallisesti. Joo. Joo, onko sä lehtä käyttöön? Joo. Hyvä. No, aika monta paikkaa oli sinne, että vitsi, jos tämä on paljon kovempaa. Jaa, sä otettiin varovasti. Varsinkin vitosella ne ei ollut luottoa laskea, niin kyllä örejä ja niitä. Olis pitänyt neljä varmaan sitten puoli. Tai sitten se just se, mitä mä sanoisin. Se ei ole mikään kahvikuppi katolla. Ei oo. Tässä ollaan niinku nyt oikein omimmillaan tässä rallihommassa. Joo, ja kartanlukijan hommansa myöskin. Koska me Mikko syödään? Missä me syödään nyt tauolla? Mitä on ruokana? No kartanlukija kuvailee ja juo kahvia. Ihmettelee, että miksi nämä pelit aina ropaa. Eikö näitä voisi kotona pistää joskus kuntoon? Se tässä ollaan, kun tätä on 5 vuotta hierottu, niin tähän tullaan aina. Tähän se sitten kulminoituu. Katsokaa, olette käyntis. Siellä on vaihe varmaan päällä. Se pois. Se tartti pisti vähän niinku vastaankin, kun sä tarttasit. Joo. Katsotko se vapaalle? Ihan on niinku kytkin kopasta napisis, mutta... Joo. Tuleeko mä Henkka meidän ensimmäistä rallista nyt keskiöön? Otetaanko tartti pois reiästä vai... Voitais me ottaa, mutta työkalut on kyllä 70 kilometrin päässä. Kai tämmönen porukka yhden tartin saa pois, vaikka ei olisi työkaluja. Kello on 8 milli. Kuusiokoloavainta taskussa. Sieltähän me voit lainaa. Jos siellä on jonkinnäköinen työkalupakki, niin tuo oikein se. Painaako se pendiksi pihalle koko aika sitä? Niin, varmaan jäänyt jumiin silleen, että niin. Samaan päällä. Onko vauhtipyörä minkä näköinen? Ei se paha, vähän on jälkiä, mutta ei haittaa mitään. Täytyykö sinne joku limpsapullon kyljestä tehdä pieni, ettei mene sepeliä? Ei sinne sepeliä mekkö se. Takapyörä tässä ampuu eikä etupyörä. Niin. Tuossa silti se on sitten, jos sinne menee, niin se on toi koppa täynnä. Siltä ei mene. Tuo juusto tippui nyt siihen maahan. Voi vittu. Ei parannisi kahta hommaa tehdä yhtä aikaa. Ei.
tai kolme. Ei selviä tästä leivän syönnistäkään. Nyt sitten kumminkin semmonen tilanne, että tuossa porukka lykkäs auton käymään ja kolina ei lakannut, vaikka startti otettiin pois, eli jostain muualta kuuluu kolinaa. Vauhtipyörä näytti olevan kiinni ja en tiedä sitten mistä klopisee, ja se tosiaan pätkällä ja siirtymällä ei oireinut millään lailla, vaan pätkän jälkeen kun mentiin tankkaa ja siitä kun piti laittaa käymään, niin ei lähtenyt käymään, siis startti ei pyörittänyt, niin siitä oletettiin, että startti saa jotain vikaa ja kuulosti ihan semmoiselta krihineltä, niin kun ottais startti kiinni vauhtipyörään, mutta ei ääni lähtenyt sille, niin emme uskalla jatkaa autolla tietystikään, kun pitää tuommoista ääntä. Nyt sitten otetaan ajopuvut pois ja lähdetään Mikkon kanssa kanelikierteelle ja kahville ja kotiin päin. Ja tutkitaan sitten seuraavaksi, että mikä on PDA-moottoriin tullut vaivaksi. Ei siinä sen kummempia. Kiitoksia, kun katsoitte videon. Voi perhana! Tää on aina tätä. Miten nää Fordit aina tämmöset? Tää ei muuten jää tähän. Me käydään tempasemassa vielä kerran jossain jollain. Ja toisinpäin kaksi. Katsotaan. Palataan. Moro.